Very, very good dark and Nordic morning to everybody ja oikein hyvää pimenevää pohjoisen aamua kaikille. We are here in the north moving towards the time of the darkness. Every day is here shorter and shorter. Koko ajan täällä pohjoisessa me vain kuljemme kohti pimeämpiä aikoja, joka päivä on lyhyempi ja lyhyempi. And welcome into our Ask Meditation. We will now meditate upon the preparing the way for the Christ. Tervetuloa tämän aamuiseen mietiskelyn Ask-projektissamme. Me mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistelemista. And I am Tuija Robins, ja minä olen Tuija Robins. We have been reading in our Reappearance of the Christ meditations from the book The Reappearance of the Christ. Näissä aamun mietiskelyissä Kristuksen jälleen tulemisen valmistelussa me olemme lukeneet kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen. We are now on the page in the end of the 28, and we continue from that and from the chapter 2, Christ's unique occasion, the world today. Ja luemme kohdasta 28 aivan sivun lopusta eteenpäin toisesta luvusta Kristuksen ainutlaatuinen tilaisuus maailma tänä päivänä. Then in the garden of Gethsemane he said, ja sitten Getsemanen puutarhassa hän sanoi, Father, not my will, but thine be done, thus indicating his realization of divine destiny. Isä, ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon, ja näin hän ilmaisi siten käsittävänsä jumalallisen kohtalonsa. He talked earlier about how Christ was able to contact and realize the Shambhala and the will in Shambhala. Tätä ennen mestari D.K. puhui, kuinka Kristus pystyi koskettamaan tai olemaan yhteydessä Shambhallaan ja ymmärtämään
tuon tahdon Shambhalassa. The meaning of these words is not, as is so often stated by Christian theologians, a statement of acceptance of pain and of an unpleasant future and of death. Näiden sanojen merkitys ei ole, kuten kristityt teologit ovat niin usein esittäneet, että hän hyväksyy kivun, epämiellyttävän tulevaisuuden ja kuoleman. It was an exclamation, evoked surely by his realization of the universal implications of his mission. Se oli huomautus, jonka varmasti herätti se, että hän käsitti kutsumuksensa yleismaailmalliset seuraamukset. And the intense focusing of his life in a universal sense. Ja että hän keskitti intensiivisesti elämänsä universaalisessa mielessä. The Gethsemane experience was an experience uniquely possible only to those sons of God who had reached his rare point in evolution. Getsemanen kokemus oli ainutkertainen mahdollinen vain niille Jumalan pojille, jotka olivat saavuttaneet hänen harvinaisen kehitysasteensa. It had no real relation to the crucifixion episode, as the Orthodox commentators emphasize. Sillä ei ole todellista suhdetta ristiin laulitsemisen episodiin, kuten oikeaoppiset sananselittäjät painottavat. The final words of the Christ to his apostle were, Kristuksen viimeiset sanat hänen apostoleilleen olivat, Lo, I am with you all the days, even unto the end of the age, or cycle. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät aikakauden tai jakson loppuun asti. The important word is end. Tärkeä sana on loppu. The word used is the Greek xantheleia, which means the end of the period, the time of period, with another immediately following after, what would be called the end of a cycle. Käytetty sana on kreikkalainen xantheleia, joka merkitsee aikakauden loppua, joka välittömästi seuraa toinen, jota voitaisiin kutsua jakson päättymiseksi. In Greek the final end is another word, telos. Kreikan kielessä lopullista loppua kuvaa toinen sana telos. In Matthew's Gospel, but the end is not yet. The other word telos is used. Niinpä Matteuksen sanoissa, mutta vielä ei loppu ole käsillä, käytetään sanaa telos. For it means the end of the first period has not yet been reached. Sillä se tarkoittaa ensimmäisen jakson loppua, ei ole vielä saavutettu. I think this gives for us esotericists a lot of point of contemplation, but also understanding these kind of definitions of time are the key things to understand about the ends of the world. Meille opiskelijoille, esoteristen asioiden opiskelijoille tämä on erittäin tärkeä erottelu, koska me katsomme aikaa toiselta kohdalta, kuten yleensä katsotaan. He was speaking as the head of the spiritual hierarchy. Tässä hän puhuu henkisen hierarkian päämiehenä. And expressing his divine will, at one now with the will of God, to inform and pervade continuously the world of men with his overshadowing consciousness. Ja hän ilmaisee jumalallista tahtoaan, joka oli nyt yhtä Jumalan tahdon kanssa, elähdyttää ja täyttää ihmismaailman jatkuvasti varjostavalla tai läpivalaisevalla tietoisuudellaan. It was a tremendous affirmation sent forth upon the energy of his developed will, his all-inclusive love and his intelligent mind. Se oli valtava vakuutus, joka nosti esille hänen kehittyneen tahtonsa energian, hänen kaikin käsittävän rakkautensa ja hänen älykkään mielensä. This affirmation has made all things possible. Tämä vakuus on tehnyt kaikki asiat
mahdolliseksi. It was also the magnetic power of the will that Christ referred when he said, I, if I be lifted up, will draw all men unto me. Kristus viittaa myös tähän magneettiseen tahdon voimaan, kuten hän sanoi, kun minut korotetaan maasta, niin minä vedän kaikki luokseni. This had no reference to the crucifixion, but to the magnetic will of the Christ himself. Tämä ei viittaa ristiinnaulitsemiseen, vaan Kristuksen itsensä magneettiseen tahtoon. To draw all men through the life of the indwelling Christ in every heart, joka nostaa kaikki ihmiset jokaisessa sydämessä olevan sisäisen Kristuksen elämän kautta. Out of the world of material values, into the world of spiritual recognitions, pois aineellisten arvojen maailmasta henkisten kokemusten maailmaan. It did not relate to death, but to life. Sanat eivät koskekaan kuolemaan, vaan itse elämää. It had no reference to the cross, but to the resurrection. Ne eivät viittaa ristiin, vaan ylösnousemukseen. And we know that this is the real message of the Christ about the resurrection, the destiny of every human being. Ja tämä on Kristuksen sisäinen viesti, ylösnousemus, joka on jokaisen ihmisen todellinen kohtalo. So now, dearest friends, we will start the meditation itself. Ja nyt, rakkaat ystävät, aloitamme itse mietiskelyn. So let us breathe in white light few times. Hengittäkäämme valkoista valoa muutaman kerran. See every single your co-disciples and friends in the light. Näe kaikki ystäväsi ja kanssaoppilaasi valossa. Focus shortly on your own triangle or triangles. Virittäydy lyhykäisesti kolmioon tai kolmioihisi. And visualize the flow of love and goodwill passing between the members of this group and between the members of your triangles. Me visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka kulkee tämän ryhmän jäsenten läpi ja myöskin kolmioiden jäsenten läpi. Sense the positive and intended personality quietness. Tunnista positiivinen ja tarkoituksenmukainen persoonallinen hiljaisuus. Turn within and answer to the following questions made by Master D.K. Muodosta selkeästi nyt omin sanoin vastaukset kysymyksiin, jotka mestari D.K. on asettanut. Focus now upon your specific and fixed intention, spiritual intention. Nyt keskittäydy sisäiseen, erityiseen henkiseen aikomukseesi. That which stays in you, siihen mikä pysyy sisälläsi. In that conscious contact with your soul, tässä tietoisessa yhteydessä sielusi kanssa. So define again deeper of that intention.
Nyt määrittele syvemmin tämä aikomuksesi. What is it? Mikä on tuo pysyvä aikomuksesi? The clearer we are, the more we can help the group. Mitä enemmän selkeitä me olemme, sen enemmän me pystymme auttamaan koko ryhmää. Now question yourself. Nyt kysy itseltäsi. Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkkisen pyrkimyksen kanssa? Three. Have I in my own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And this is the part where we look into the meditation personally, and after that we start to focus as the member of the group. Tässä me katsomme asioita vielä persoonan kannalta, mutta seuraavasta eteenpäin me alamme keskittymään ryhmänä. Now when we have an answer to these three questions in the light of the soul, let us say with emphasis. Nyt kun olemme vastanneet tuohon sielumme valossa, ja nyt lausukaamme erittäin tietoisesti. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. I have no other life intention. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Visualize the world situation as best you can. Visualisoi nyt maailmantilanne niin hyvin kuin kykenet. And in terms of your major world interest, ja sen mukaisesti mikä on pääasiallisen maailman kiinnostuksesi, and with what knowledge of world affairs you may possess, ja millä tavoin sinulla on tietoa maailman asioista. Let us see the mass of men everywhere glowing with a dim light.
Nähkäämme ihmismassat, jotka hehkuvat himmeää valoa. What is the quality of that light? Minkälainen laatu on tällä valolla? And now here and there points of brighter light were the members of the new group of world servers, and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja sitten siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And what is the quality of that light? Ja mikä on tämän valon laatu? Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Ja nyt taas visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Ja näe se hitaasti virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in men. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. What is the quality of that light? Ja mikä on tämän valon laatu? As consciously as possible, let us say the first stanza of the Great Invocation. Niin tietoisena kuin mahdollista sanokaamme ensimmäinen stansa suuresta invokaatiosta. From the point of light, within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt mietiskele Kristuksen jälleen tulemista. Realizing that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivaltaen, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin, maailman eri uskonnoissa, hän on silti se suuri sama identiteetti. But now reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mutta mietiskele ja arvioi nyt mielessäsi
hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. From the page 163, nyt sivulta 163. The knowledge that he is ready and anxious publicly to appear to his loved humanity only adds to the sense of general frustration, and another very vital question arises. Tieto, että hän on valmis ja halukas julkisesti ilmestymään rakastamalleen ihmiskunnalle, vain lisää yleistä turhautuneisuuden tunnetta, ja toinen erittäin tärkeä kysymys nousee. For what period of time must we endure? Minkälaisen ajanjakson meidän täytyy kestää? Struggle and fight, kamppailla ja taistella. The reply comes with clarity. He will come unfailingly. Vastaus tulee selkeästi. Hän tulee aivan varmasti. When a measure of peace has been restored, kun tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs, kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And when churches and political groups have begun to clean house, kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet siivota taloaan. Then he can and he will come. Silloin hän voi tulla ja hän tulee tulemaan. Then the kingdom of God will be publicly recognized. Ja niin Jumalan valtakunta tulee julkisesti tunnustetuksi. And will no longer be a thing of dreams and of wishful thinking and orthodox hope. Eikä enää tule unelmien tai toiveikkaan ajattelun tai oikeaoppisen toiveen taholta. And this is the key thing of our becoming and our coming to earth, to this incarnation. Ja tämä on avainasia, miksi me olemme tulleet, miksi me olemme syntyneet maan päälle. And again, as consciously as possible, let us say the second stanza of the Great Invocation. Ja niin tietoisesti kuin mahdollista, sanokaamme toinen stansa suuresta invokaatiosta. From the point of love, within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi.
How would our life appear if we would take that as our job? Minkälaisena meidän elämämme näyttäisi, jos ottaisimme tämän tehtäväksemme? What about if we would think that as he is called the avatar of love, that I and you, we would be the forerunners of the avatar of love. Jos minä tai sinä tai me olisimme rakkauden avataran edelläkävijöitä. How would our life appear? Kuinka meidän oma elämämme, miltä se näyttäisi? What about if that is our job? Mitäpä, jos se on meidän tehtävämme? In serving, to spread love, palveluksessa, välittää rakkautta. We have a few days left before the sun moves into the new energies in Scorpio. Meillä on muutama päivä jäljellä ennen kuin aurinko liikkuu seuraavaan Skorpionin merkkiin. The great time of decision. Suuri valinnan kausi. What about if we would choose together that we are the emissaries of love? Mitä jos me valitsisimme yhdessä, että me olemme rakkauden lähettiläitä? Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. And let us now say again as consciously as possible the third stanza of the Great Invocation. Ja nyt jälleen niin tietoisena kuin mahdollista, lausukaamme kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat.
And let us now have our meditation, what we can do during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia tulevan viikon aikana, millä lailla pystymme edistämään Kristuksen tulon valmistumista. Remember that we are part of the group of working forerunners. Muistamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää. We are called at this time to act. Olemme kutsutut tähän aikakauteen toimimaan. And to do our part in the plan. Ja tekemään osaamme suunnitelmassa. In the presence of the angel, enkelin läsnäolossa, let us make a definite plan for the coming week. Tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And we will meditate upon 2 minutes. Ja mietiskelemme 2 minuutin ajan. Let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. And let us commit ourselves in his name. Ja omistautukaamme nyt hänen nimessään. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
Recognize his presence. Tunnista hänen läsnäolonsa. Recognize the quality. Tunnista laatu. And how in this consciousness the focus and the direction changes. Huomaa, että tässä läsnäolossa keskittäytymisesi ja suuntasi muuntuu. How we can keep this alive throughout the day. Kuinka voimme ylläpitää tätä elävänä läpi päivän. And throughout the days. Ja läpi kaikkien päivien. And now, dearest friends, for closing, let us sound 3 times the sacred word Om. Ja nyt tähän loppuun, rakkaat ystävät, lausukaamme Om 3, dedicating our threefold personality to the work of preparation, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. Let us really realize again that there are not many days anymore left before the new energies of Scorpio. Huomioikaamme se, että enää ei ole kovin montaa päivää ennen kuin uudet energiat Skorpionista alkaa virrata. Let us understand that we are needing to strengthen those decisions towards the values of the soul. Muistakaamme se, että meidän täytyy vahvistaa itsessämme ja ympäristössämme niitä päätöksiä, jotka liittyvät sielun läsnäoloon ja sielun vain kääntymiseen. Tomorrow we will continue at the same time. Ja huomenna jatkamme tähän samaan aikaan, but it's going to be the webinar. We are again working and trying to understand the world clamors and how the clamors should be reduced. Ja huomenna työskentelemme webinaarissa, jossa käsittelemme asioita taas maailman harhojen pohjalta ja kuinka niitä tulisi vähentää. And remember how we are standing together. Muista kuinka seisomme yhdessä. And really firmly send forth continuously our invocation. Ja kuinka lähetämme rytmisesti koko ajan sisäistä kutsuamme. Now namaste from Finland. Nyt namaste täältä etelästä. Lots of love and lots of support. Paljon rakkautta ja paljon tukea.
Bye bye now. Pilgrims we will be.